Tällä kertaa hirvisuolle Teijalauta. Ei ole vielä monta kymmentä metriä päässyt, vaikka on monta minuuttia mennyt, kun joka askel ottaa polveen asti uppoaa. Vähän pienet nämä lumikengät. Eli jo kerran tämän leijan tähän, mutta tuuli pyörii niin paljon, että lumina ottaa sinne. Vähän jännän puuskainen tuuli. Saas nähdä miten tässä käy. Niin, se vaan päästä avoimelle paikalle. Vähän tekopyöriä. No nyt helpottaa, kun ei enää kovin korkeeseen puuhun voi tarttua tuo leija. Tuntuu, että tämä puoli on leijasta ristissä, että joku punos pielessä. No mä laukasen nyt ja selvitän tuo leija. Onko siinä joku kierrossa? Tämän jälkeen varmastikin on. Tästä mä nyt tähän reppuun kiinni. Paljon lunta nyt tähän. Tähän lunta vähän tännekin. Nyt käy läpi takanalle, että ne on tuolla oikein reuna. Tämä näyttäisi hyvältä toinenkin puoli, että ne oli ehkä nuo rullat sitten. Okei, uutta yritystä. No niin, nyt tuntuu tämä puomiliike tasaiselta kummaltakin puolella. Ei kun tutkimaan virrisuota, no ennen täällä oikeastaan käynytkään kunnolla leijailemassa. Pari kertaa yrittänyt, mutta ei ole onnistunut oikein. Tää pinta on ollut huono. Puoli kovaakin välissä, mutta enemmäkseen ihan pehmeet. Puuskasta tuulta täällä, ettei ihan hyppykeli ja oikein ei uskalla hyppiä, kun ei tiedä miten ne lähtee. Mutta on muuten ihan hyvä tämmönen leijailtava tuuli. Aika lähellä tuo mehtä, että saa nähdä tuleeko tässä miten paljon puuskaa. Epäilen, että ei se enempää. On aika puuskasta kaiken kaikkiaan. No. Näkyy kun lumi tuiskuu tuolla pinnassa, että minkälainen myrskypaikka se siellä sitten. Tässä mennään nyt pikkasen alatuuleen, niin on aika lepposa teho, kun antaa periksi tuolle tuulelle. Niin on hyvät pinnat. Vähän mietityttää, että miten tätä tästä löytää takaisin. Ainakin omat jäljet luultavasti löydän. Ja sitten kepsitrakissa. Ja toki tuuli on aina tuolta päin, niin mä tiedän, että mä oon tässä suunnassa liikun ja aurinkokin on tuolla. Että tästä tuonne päin sitten osaa mennä. Tässä on ehkä lampi. Pääsee tästä puitten läpi tuonne. Niin. Voisi lähteä takaisinpäin leijaileen, niin jostakin tuolta mä tulin, mutta pelkkää metsää näkyy. Tuolla menee minun jälääkin. Mä lähden nyt seuraamaan. Tää pitkin takaisin. En tullut vielä ihan tästä, ehkä tuonnempaa. Tuo on jo hyvä, jos tuolla tekee tuo leija ja tippuu puuhun, niin mennäänpä sittenkin vähän tonne alas. Löytyy lupaavampi jälki, tämä menee tuonne pitkälle tuonne harvaan metsään, niin täältä minä oon tullut. Kyllä kovasti puustuttaa taas tuuli.
Tuossa on minun jälkiä. Alkaa jo peittymään tässä tämän puiskutuksen tiimoilta. No lumipallot on vähän hassuja. Tuuli on tehnyt näitä lumipalloja tähän. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meikö ohi se levittiin, että nyt on taas avointa tuolla ja jossakin tuolla minä lähtin. Tuolla se lähtöpaikka on, mutta mä käyn vielä tuolla hurvailemassa nyt, kun tässä on ihan hyvä tuuli kuitenkin. Lumilauta jumi johonkin tuohon jää. Ai se on eksyksissä, kun en nyt tiedä, että tuolla se pitäisi olla, mutta ei näy vanhoja jälkiä ja tämä mehtä on vähän outo. Nyt on kyllä niin puskasta tuulta, että ei. Tuolla se minun lähtöpaikka onkin. Mä ajoin täällä on niinku liian kaukana täällä. Katsotaan vielä tätä. Joo, nyt mä menen suoraan sitä lähtöpaikkaa päin. On jännittävää. Ei saa yötuuleen mentyä ja pakko mennä tästä puitten välistä. Nyt on jo kartan mukaan ihan tuossa lähellä. Se on tuolla se lähtöpaikka ja mä lähdin tämän metän toiselta puolelle. Iso aukkoa etsimässä. Asi. Nyt on ainakin narut sekaisin. No, ei välttämättä edes tuosta. Eikä nämä oikeastaan ollut. Leija ruttaa, niin sehän voi tehdä jonkun tämmösen syherön näille rullille ja sen vuoksi sitten se takertelee tuossa puomissa kun ohjaa leijaa. Nonni, leija pakattu ja tuolla jossakin on auto. Tie menee tuossa, kuuluu autojen äänet. Täällä kantaa hyvin tällä suolla, missä ei oo mehtää. Epäilen sitten kun pääsee tuohon mehtään, niin no upottahan tää nyt tässäkin. Saa tässä päivän liikunta-annoksen. Kattelin kartasta, että 400 metriä tuonnemmas. Olen sekä tuolta toiselta puolelta, mistä lähinkin, niin päässyt lähemmäs, mutta välillä kantaa paremmin ja välillä vähän huono. Sitten jos menee tämmöstä puolikasta askelta, niin paino säilyy molemmilla jaloilla paremmin. Ja aurinko taitaa ehtiä laskea ennen kuin pääsee tuonne parkkipaikalle. Ehkä reilu 50 metriä vielä tuonne suuntaan. Kylläpä eri tyylillä, että kassi lumilauvan päälle. Ja tämä tekniikka vaikuttaa voittajan valinnalta. Ei upota läheskään niin paljon polviin asti. Tässä yrittää pois vielä. No niin.